Marko Palloteveltä, moi. Täällä Oulun Kastreensa päättyi hetki sitten kakkosen C-lohkokamppailu OLS vastaan Kufu 98 Kuopiosta. OLS:n kotivoittoon maaleen 2-1. Ja milloin on haasteltavana Kufusta valmentaja Olli-Pekka Ojala, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Millaisella pelisuunnitelma Kufu lähti tänään otteluun? No joo, tiedettiin, meillä on paljon ollut pelejä. Keskiviikkona oltiin Vaasassa Kufun kanssa ja osa eilen ollut Helsingissä ja osa on pelannut Aajunnujen kanssa, niin pyrittiin, että me lähdetään kontrolloimaan peliä välillä puolustamalla ja välillä sitten niin pyrittäisiin pitää palloa vähän enemmän myös alakerrassa. Et vähän sanotaan näin, että energiaa säästämällä. Se oli ehkä semmoinen idea, että tiedettiin, että Olssi varmaan voi tulla alkuun aika kovalla höngällä päälle sieltä. Ja niin. Se oli varmaan se lähtökohta. Me yritettiin niin sitä, että mitä pidemmälle peli menee, niin sitten varmaan meille rupeaa kääntymään, mutta näin kävi tänään. Kyllä. Ja tosiaan tuossa avausjaksolla OLS prässäs korkealta ja sai tietää varsinkin ensimmäisen puolen tunnin aikana suuria vaikeuksia. Niin tuliko tämä teille millään tavalla yllätyksenä? No ei ehkä. Tai siis joo osittain, että miten sillä tavalla ehkä organisoidusti ne he tuli ja tosiaan alkuun aiheutti ongelmia. Mutta sit kyllä olen taas tyytyväinen siihen, että miten me reagoitiin siihen ja tultiin ulos niistä prässäistä ja ruvettiin löytää ratkaisuja. Ja sit taas huomattiin, että he ehkä vähän väsyisin prässissä ja sitten me päästiin kyllä siihen seuraavaan vaiheeseen aika hyvin, mutta he kaikki kunnia tosi hyvin olivat alussa, että me oltiin vaikeuksissa siinä. Kyllä, ja tosiaan viimeisen puolen tunnin aikana tuo pelivirtaus selvästi muuttui enemmän ja enemmän teille, niin teittekö te mitään taktisia muutoksia tuossa? Tehtiin jonkun verran, että käytiin vähän tiettyjä liikkeitä, että mitä tehdään, ja sitten siinä vaihdettiin kolmen linjalla ja haluttiin tulla se eka avaamisvaihe laitojen kautta, ja sitä kautta me päästiin sitten aika hyvin kyllä murtautumaan, ja meidän mielestä varmaan luotiin kyllä tarvittaa määrin paikkojakin, mutta kaikki kunnia tuloksista sitä pitää kunnioittaa ja ollut sille siitä onnittelut, että he teki tarvittavan tänään kyllä. Kyllä. Ja tosiaan teillä on ollut, kuten äsken mainitsitkin, useampi peli tässä tällä viikolla mukaan lukien kaikki joukkueet. Niin mikä on ne pelaajatilanne teillä tällä hetkellä on loukkaantumiset huomioon ottaen? No nyt rupeaa pelaamaan, tai muutama ollut tuossa poissaolo, ne rupeaa palaamaan. Että on totta kai se menee joka pelissä, me eletään niin peli kerralla, että ensi lauantaina meillä on JPK kotona, samaan aikaan miehet pelaa Honkaa vastaan, Kupsi pelaa Honkaa vastaan, että se sanotaan, että käytännössä päivää aikaisemmin me tiedetään se lopullinen kokoonpano, että tosi paljon elää, mutta se ydinrunko meillä kyllä on aika hyvin nyt kasassa, sit tulee välillä tänään oli B-junnuja ja välillä saa enemmän siltä miesten puolelta, että sitä on tosi vaikea niin kuin hahmottaa, että koska en mä tiedä, miten yleensä tietää, että mehän ei niinku käytännössä reenata omana ryhmänä, että me kasataan vaan peleihin tämä. Silloin tällöin saattaa olla mahdollisuus reenata. Et sen takia nämä on aika haastavia tilanteita. Mun mielestä siihen nähden me toimitaan hyvin näissä peleissä. Kyllä, ja nyt kuitenkin sarjasta on pelattuna jo puolet ja Kufu on vielä tiukasti kiinni tuossa nousukarsassa paikassa, niin onko joukkueen tavoite millään tavalla muuttunut kauden aikana? Ei, mä en tiedä, onko se tässä virallisesti missään. Varmaan sarjapaikkaa, kun me halutaan, nämä nuorille tärkeät pelejä, mutta totta kai me halutaan sinne, niin ei se on hyvä vaan, jos me saadaan vielä loppukauteen panoksellisia pelejä, niin nehän kehittää. Että sinänsä yritetään joka peli voittaa ja katsotaan, mihin se riittää, mutta sarjapaikka on ollut se niin kuin lähtökohtainen tavoite, että me varmistetaan niin kuin hyvää kehittymisalusta ensi kaudellekin. Hyvä, ei mitään. Kiitokset tästä ja turvallista kotimatkaa. Kiitos.